Jos sopii, niin aloitetaan tämä ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus. Meillä on täällä paikalla Pongastaa Timi Väyrynen ja Petteristä Joni Kauko sekä tietysti päävalmentaja. Aloitetaan pelaajien kommenteilla. Timi, teillä oli hyviäkin hetkiä ottelussa ja loppuun saitte vielä painostusjakson. Ei kuitenkaan pisteitä tällä kertaa maalistasi huolimatta. Mistä tämä sinun mielestäsi johtui? No Inter saa ne kaksi maalia. Ei se tehty sitä toista maalia siihen. Olihan me ekalla puolella muutama paikka ja näin, mutta toka puolella alku oli vähän huono ja ne pääsi lopattaa siitä. Sitten oltaisiin tarvittu se toka maali ja näin, mutta ei. Teillä oli tätä ennen viideottelun tappioton putki, nyt kuitenkin se poikki. Miten sarja tästä jatkuu teidän osalla? No nyt on kaksi kierrosta ohi ja yritetään hakea enemmän pisteitä tässä kolmannelta. Toka kierros otettiin muutama pinna enemmän kuin ekalta ja nyt kolmannelta sitten vielä enemmän. Ja katsotaan, yritetään tulla mahdollisimman hyvin ja sitä kautta hakea niitä pisteitä. Katsotaan sitten mihin se riittää. Kiitos. Joni oli viime kierroksella pelikielossa ja tulos ei ollut kauhean hyvä siitä ottelusta. Miten tänään saitte kuitenkin väännettyä voiton Hongasta? No pienten vaikeuksienkin kautta. Joo, joka puolella oli aika vaikeammin. Honka pääsi ihan hyvin pyörittää siihen. Ja ehkä oltiin ehkä vähän huono jalan liikkeen siihen alkuun. Ja ei oikein saatu sitä oma peli rullaamaan. Mutta saatiin kuitenkin sit toinen puoli, joka aika hyvin käyntiin. Tehtiin ne tarvittavat maalit ja pidettiin ihan suht hyvin oma pää puhtaana. Se yksi maali tuli siihen loppuun, että se oli vähän huono. Mutta mun mielestä me loppujen lopuksi ihan ansaittiin tämän voittokin. Mitä neuvoja sinulla olisi Kalle Kaupille ja Solomon Duahille siinä vaiheessa, kun yksin läpi? Pistää kolme busita, niin mä olisin ehkä chipan. Hyvä, kiitos. Otetaan tässä vaiheessa lehdistöltä kysymyksiä pelaajille. Olemme keskiviikkona samalla stadionilla. Matsia on tuntunut se, miten kummankaan ero paikoissa. Kuitenkin tuli paljon minuutteja silloin. No ei, henkilökohtaisesti ainakaan hirveästi. Kyllä tässä alukaudesta oli kovempiakin korreloruukkeja, että kyllä se ihan hyvin pystyi palautumaan näin. Ja pitääkin pystyä pariksi päivässä. Mun mielestä ihan hyvin tuntui siitä. Joo, mulla oli ehkä pikkasen toisia. No oikeastaan tää oli ihan suht hyvin jakso tämän peliin. Oikeastaan enemmän se keskiviikon matsi oli ehkä vähän semmonen, että jotenkin tuntui, että ei välttämättä jaksanut painaa ihan loppuun saakka. En tiedä, vaikuttiko sitten kun huilassa yhden matsin siihen. Tietysti mä oon kuitenkin reenannut koko ajan täysillä. En tiedä, mikä sitten oli siinä keskiviikon peliin, mutta tämä kuitenkin jakso ihan suht hyvin. Tuli ottelun jälkeen vähän helpompi tänne. No joo. Hyvä, jos ei ole enempää kysymyksiä pelaajilta, niin päästetään teille palauttamaan. Kysytään vielä niin kauan, miksi et sä tehnyt maalia? Niin, se oli hyvä pallopana. Se oli vähän samanlainen kuin HJK-pelissä. Mä heti roikottaa sinne takakulmaan sitä. Eikö se ollut aika hyvä paikka? Sen teistä kiinni, oli se ihan hyvä paikka. Kyllä näissä pitäisi pistää pallopussi. Täytyy mieltä. Hyvä, kiitos. Ja jatketaan valmentajien kanssa. Mika Lehkosuo, todellakin teillä oli hyvä putki tätä ennen alla. Saitte hyvin paikkoja tai peliä rakennettua välillä tuossa, mutta ei kuitenkaan tulosta. Mistä moina? No, aikapuolella, joka oli meiltä vahva esitys ja siinä oli meidän ehkä semmoinen pelietsikoaika, ei saatu sitä käytettyä hyväksi, että 0-0 oli niin kuin meidän kannalta huono tulos loppujen lopuksi ekan puolella. Hän saada se niitä hyvät hyökkäykset viettyä ihan loppuun asti, siihen ei kyetty. Toinen puolella, joka Interi tuli vahvemmin ja me ei saatu meidän hyökkäyspelaamista kuntoon. Siellä ekaa melkein puoleen tuntia, 20 minuuttia oli aika heikkoa. Ja siinä aikana sitten Inter piti enemmän palloa ja ei ehkä päässyt vaarallisiin maalipaikkoihin. Mutta se paine oli kuitenkin meidän kentäpuoliskolla ja siinä aikana he tekivät sitten niin
käyttivät paremmin oman etsikkoaikansa hyväksi, tekivät pari maalia ja sitten me jotenkin herättiin pikkuhiljaa pelin mukaan ja tehtiin se NX, oltiin siinä yksin läpi ja tehtiin maali ja saatiin semmoista painetta sinne, mutta ei ihan riittänyt sitten loppuun asti. Hyvä taistelu loppuun, mutta olisi tässä jotenkin voinut vielä enemmänkin saada kyllä kuin 2-1 tappia. Tähän jäi kaivetaan. Okei. Okay. Jop, tight game in the end, but you get the points still. How did you see the game? First half was quite tight. Both teams didn't get so many chances, but they were more acting. They have the ball, we were reacting. Our press was not there, and maybe it's about the last result, but we were too passive. We changed that in the second half. Half time, we said we're pressing higher. And try to make their building up much more difficult for them, and from out of that moment it was completely our game. That's always a choice you make in the beginning, but it's always have to do with the role and the role of games you played, and that fits us better. But especially the first goal took a lot from the team away, that we were starting playing better and better, and yeah, of course it was in the end tight because they make a goal. And we didn't kill the game because we have so many possibilities in that way to do it. And then, of course, it's still hard. If they should make an equalizer, what's always possible. But I think we earned it, especially about the second half. Honka didn't get any yellow cards in this game, but still in one situation, Papa Gardiala was injured. Do you have any news about him at the moment? He twisted his knee at the moment that he was pushed, and I don't know, we have to see that tomorrow. Thanks. Ja lehdistöltä kysymyksiä valmentajille. Paina, onko tämä Peltonen pelannut noissa kuinka monta peliä? Sun pitää katsoa tilastosta ja muista ulkoa. Joo, mutta onko se nyt pelannut kuinka monta tässä näitä viime Muistan mä sitä. Sunkin pitäisi tietää, että se on loukkaantunut tässä. Niin mä tiedän, että se on loukkaantunut, mutta edellisessä pelissä, että oli tänään kuitenkin taas mukana. Joo, mä en näe, että se on loukkaantunut, mutta mä en näe täältä Espoon herästi. Niin, mutta katso siitä internetistä, siellä on kaikki data sun enäys. Tää oli hyvä vasta. Ja jatketaan lisää kysymyksiä. Jos ei muita kysymyksiä ole tässä vaiheessa. Mika oli vielä. Joo. Teillä oli tuossa hyvä jakso. 5 peliä, vaan tappioita nousta tuonne kärkipähinoiden tuntumaan, missä teillä on nyt tavoite loppukauden tai tähtäin. Me ollaan keväällä silloin joskus asetettu tavoite, että Vitali on niin kuin Vitalille halutaan. Se on erittäin, tiedettiin jo silloin, että se on erittäin kova ja se mitä tässä ehkä kauden mittaan sattunut pelaaja. Pelaajan rintamalla muuta, niin se tuntuu vielä entistä kovemmalta tavoitteelta, mutta ei me siitä haluta luopua. Tokalla kierroksella saatiin 4 pistettä enemmän kuin ekalta kierrokselta, ja se on selkeästi meidän tavoite 3. kierrokselta. Me saadaan taas enemmän pisteitä kuin tokalta kierrokselta. Jos me siinä onnistutaan, niin mä luulen, että me ei kaukana Vitalilta olla, ja sitä kohti. Kiitos. Ja me olette Cupin finaalissa. Yep. What do you say about your new goalkeeper tonight? Quite many good saves. Oh, I think he didn't have so much work. Sorry, what did he didn't have so much work. Right. I think that he had one excellent save. It was the second half, ball through the lines. That can be a goal, and that's of course excellent save. But for the rest, I think he had the same things like in the TPS game. Only we didn't help him so much in that game. Right. Hyvä, kiitoksia. Päästetään myös valmentajan palauttelemaan.